Pystyykö hän paljastamaan, mitä Jyväskylän kauppatorulla aamulla tapahtui? Viime viikolla kävin puhaltamaan nämä. Mennään tänne päin, niin Ulla ottaa kuule video. Nyt puhalla. No niin, onneksi olkoon nyt. Nyt on kuule. Tekisikö mieli? Tuopas lautanen tänne. Hae sun lautanen sieltä, hae. Täällä on nyt sitten steariini jossain. Hae sun lautanen sieltä olohuoneesta, se mistä sä söit jää. Se iso paketti. Sieltä sait. Kuka toi? Kuka toi paketin sulle? Aha. Se on myös mummilta sitten. No kuinka kanat potkottaa? Kuinka lehmät ampuu? Kuinka sika röhkii? Kuinka lintu laulaa? Kuinka koira haukkuu? Kuinka kissa naukuu? Ja kuinka lapset laulaa? Se olikin niin kiva leikki, että lauletaan vielä uudestaan. Kuinkas hevonen hirnuu? No kuinka kana kotkottaa? Kuinkas lehmä ampuu? Kuinka sika röhkii? Kuinkas lintu laulaa? Kuinkas koira haukkuu? Kokoamisvaikeuksia. Kuinkas kissa naukuu? Nimittäin istuu mielenosoituksessa. Se tiedetään, mitä kun kaikki Kuinkas täällä lapset tulee taivaan. laulaa? Se on ollut sellainen merkki, että hän haluaa isommin. Ja se on puhunut siis ihan koko ajan. Se oli lyöillä käytössä. Niin, olen tässä professorin seurassa tutustumiskäynnillä tonttiverstaalla, joka on kupaten täynnä kaiken näköisiä vempailia. Täällä on todella runsaasti vekkuleita vekot. Menehän istuu nyt. Kas tässä meillä on kone kovin Onnistuuko se? omalaatuinen. Se on kiiltävä ja hirmusuuret osat ovat sen. Siinä on potkuri ja torvi, jokin ihmeviritys. Siis professori, miten ois pieni selvitys? Niin siis sähkö virtaa sisään tuosta reiästä. Se käynnistää tän pyöräpumpun käden käänteessä, joka puhaltaa käyntiin pienet potkurin ja jatkaa sitten koneistoon tämän moottorin. Se kääntyy tänne, menee sinne ja se rullaa vaikka minne. Siinä on out sekä in, se on... Poseeraat vähän morjesta vaikka sitten, joo. Nostas kättä vähän. Taidan ymmärtää, Terve! mutta mikäs tää oikein on? Tuo moottori siis käynnistää taas tämän akselin, joka pumppaa vähän vettä näihin termostaatteihin, jonka jälkeen vesi virtaa tuon siipipyörän luo, joka maston päässä pyörii. Katso se on tuo, se kääntyy tänne, menee sinne ja se rullaa vaikka minne. Siinä on out sekä in, se on fiksu vekon. Kiitos professori, mutta ei tätä sä saat seuraa jollain.
Ilmastoon onkin ruuvattu tää pohjien tukeva, joka polkee vanhaa pyörää, taitaa olla jalka. Ja dynamo kun toimii, syntyy se lentotaan näin. Aamun peritään kuusitain, jotain sinne päin, se käänti tänne. Menee sinne, rullaa vaikka minne siinä on sekäin. Se on niin fiksu vekotin. Niinpä tietysti, mutta mikä ihmeen mylly tää nyt loppujen lopuksi oikein on? Katsopas nyt vähän tänne päin. Yleensä aina on. Niin. Professori, meille jäi jutut kesken. Oli Niin virta, joka saadaan, se tähän johdetaan. Se härin tuskin riittää tän vehkeen starttaamaan. Ja sähkö taasen palaa läpi tämän putkiston. Näin se käy itsestään. Liikkuja se on ja kääntyy tänne. Menee sinne ja se rullaa vaikka minne. Siinä on auto sekä in. Se on niin pikkuvekotin. Joo, mutta mikäs aparatti tää oikein on? Ikiliikkuja se on. Senkin sä oot saanut. Vai ikiliikkuja? Ikiliikkuja se on. Siis sellainen, joka Ikiliikkuja se on. Niinpä niin. Ikiliikkuja se on. Siis kone, joka käy ja käy. Ikiliikkuja se on. No, onks tos mitään järkeä? Ikiliikkuja se on. Kenen sä sait Ei sen? tee mitään. Kenet sä sait sen Ikiliikkuja tuolta? se on. No, tietenkin sillä tekee. Onko se mummi Kesällä kutsu se sen tuolta? joskus käy kuumana ja Eikö sulla joululahja? keittää puuroa kossa torvessa. Näin iso laite, eikä sillä voi muuta kuin joskus keittää. Ikiliikkuja se on. Nyt sun pitää tulla puhaltamaan tänne. Mennään tänne päin, niin Ulla ottaa kuule video. Nyt puhalla. No niin, onneksi olkoon nyt. Tuon kuule. Tekisikö mieli? Tuo lautanen tänne. Hae sun lautanen sieltä, hae. Täällä on nyt sitten steariini jossain. Hae sun lautanen sieltä olohuoneesta, se mistä sä söit jätskiä. Käy hakemassa. Taulu mikä? Terve. Onks ihmeellinen kamera, onko? Hymyile vähän. Tuo säkin sun toi. Et sä ota. Mä kuvaan sua, sit mä näytän sulle videossa, mitä on kuvattu. No niin, täällä on nyt päivän sankari sitten No, sulla. et sä hakemaan kakkua jolla. No. Et sä halukkaan Et kakkua? halua kakkua. Sä vienyt sinne pöydälle ainakin joo. Ei kakkua. Olipa kerran kärpänen, jonka nimi oli Amalia. Se oli suuren suuri ja karvainen, jutteli kamalia. Olipa kerran kärpänen, jonka nimi oli Amalia. Se oli suuren suuri ja karvainen ja jutteli kamalia. Amalia siellä, Amalia täällä. Amalia armas istuskelee lehmän läjän päällä. Amalia siellä, Amalia täällä. Amalia armas istuskelee lehmän läjän päällä. Poppista. Onko? Olipa kerran kärpänen, jonka nimi oli Amalia. Se oli suuren suuri ja karvainen ja poltteli sikaria. Olipa kerran kärpänen, jonka nimi oli Amalia. Se oli suuren suuri ja karvainen ja poltteli sikaria. Amalia siellä, Amalia täällä. Amalia armas istuskelee lehmän läjän päällä. Amalia siellä, Amalia täällä. Amalia armas istuskelee lehmän läjän päällä. Eiks täällä niinku lasten puoli? Te saatte syödä täällä rauhassa omalla puolella, eiks niin? Äiti on kattonut hienon pöydän teille. Joo, kyllä. Mitä? Joo. Ootko tyytyväinen siihen kaivuriin, ootko?
Olipa kerran kärpänen, jonka nimi oli Amalia. Ei olekaan Karvainen. Eikö? Olisiko siinä pitänyt olla takakauhakin? Olipa kerran kärpänen, jonka nimi oli Amalia. Se kallisti villisti pikaria ja jutteli. Onko tarhassa tommonen kaivuri kanssa? Amalia siellä. Onko siellä toisenlainen kaivuri? Amalia armas istuskelee. semmonen, mikä kuuluu hiekkalaa. Ai jaha. Nyt oikein kuuluu hiekkalaatikkoon. Mut sä et oo nyt vaan käyttänyt sitä, niin sä saat käyttää sitä sisällä. Keskellä vaan kuhalla. Sit roska ei lähde poiskaan. Lähtikö roska pois? Ei. Näitä sulla on. Mulla on läisuu. Se Johanna se jätski tai se kakku, jos sä haluat. Mennään me tuonne äiti, me lähdetään äitin luota, ettei rupea vieraseen. Mennään. Kyllä oli kova suru. Jolle on hyvä nykyään, kun se tekee, tiputti mun tuollaisen nuppineulan rasian. Äiti, oot rakas, pussataan se. Sitten mitäs muuta se teki tuolla pihalla jotain ihan älytöntä. Taas, äiti, oot rakas, pussataan. Onks hyvä kakkua? Sievätär täällä on. Hänestä on tullut niin kaunota. Noi haalat pois. Päivää. Viimeisen kortin sai. Tämä on aivan mahtavaa. On kova homma laittaa takaisin. Täällä lukee onnea Joelille. Anna Helena Alise. Paavo ja Mikko. Kato miten hieno kortti. Erikoinen, eikö ole? Nyt aukaise paketti. Tää on puusta. Aukaise Joel paketti. Tuollaisen saa aika kivasti. Veisi aukaise. Mä voin auttaa. Se voit auttaa. Täältä. Tuollaista kirjaa mä etsin sinne pojallista sairaalasta. Täältä. Joo. Enkä löydetä tänne. Ai, semmoista niinku mullaa. No nyt sä saat varmaan ite lukea. Täällä maitoa. Oi, kuule. Hienot sukat. Jolle, kulta, nämä on sukat. Nämä. Lentokone, kato. Mitä siellä? Oi. Tää on kuule joku askartelukirja. Morjens. Mä arvasin, te ootte täällä. Mistä sä sen arvasit? En mä tiedä. Mä katselin tuota yhtä autotselua sen tavaraa. Oi, kattokaa mikä prinsessa täältä on. Mennään. Mennään naimisiin, mä sanoin sille näin. Heipä hei. Hei hei! Mies taitaa olla heikoin. Se ampuu oikein järeillä, nää kainalon täytetty päreillä. Vaan pinnat kotiin vei. Heipä hei. Niin se setä sanoi, että Pepitalle saa kantaa vaikka paperisäkkien syödä. Niin me annettiin kuitenkin heille sokeria. No mitä täällä? Ato. Heipä hei. Mies taitaa olla se ampuu oikein järeillä, näet kainalon täytetty päreillä. Vaan pinnat kotiin vei. Heipä hei. Pieni jumppaukki hänellä aivan nyt. Näkeeköhän se Voitte tosta unta? ite. Oletko sinä Anni saanut jäätelöä? No nyt saat. Joo. Niin. Syökää vaan sulaa. Ne jäi vaiskeita meillä Olisiko teidän lapset ottanut voileipokakkuja? Ai se nyt kaivaa. No kaivaa. Mä laitan tähän
Täällä on Anna voileipokakku. Täällä on täytekakkua. Joo, mä voin antaa. Tätä vietelikään kuin Ai, sä rupes syödä. Eikö? Oliko se trummatemppu oliko? En mä tiedä. On se jolle kivaa. Trummatemppu oliko? En mä tiedä. Se on yleensä tuota juttua liittää. Ota sen pois siitä perään. Noin. Nyt laitat sen porran toiseen. Toinen. No. Noin paina. Nyt. Tässä paina. Oho. Nyt näkyy kova kyllä. No kyllä toinen varmaan on, että pappa siellä meidän isä. Noin nyt. Oi, että tänne asti näkyy, kun pora on käyty. Hyvät ihmiset sentään. Käy. Eikö sä välittänytkään porakanetta? Täytyy aika kovaa painaa. Näin. No siinä se maton saadaan. Tuota täältä alta. Paina sitä liipa siitä. Tota. Mitä jo? Noin. Taitaa olla liian isolla on pienen käteen porakot. Niin kun sen verran jälkkä toi, ettei se... Niin. Näin. Tiukemmin. Erkki antoi Mikalle pitkä latupassi ja höyli ja mitä kaikki Niin. pienen poran ja Niin. kirjusmervehti. Onko ne tallessa? En tiedä. Niitä passaisi oikein antaa ennen kuin on niitä omia lapsenlapsia. Nyt siellä on jo oma poikakin virkillä. Sekki on iso. Niin, voi olla. Poramiset on jo No nyt toi. Erkki. Niin joo, Mikkohan on, eikö se ole Marilla? Eikö ole Mikko vanhempi kuin se tyttö? Maista sä ollut yksi kirsikkapuuta, tuolta iskä tuolta. Ihana kirsikka. Kato lue. Makeita kirsikka. Nyt se on siellä. Siellä hyvin sisällä muista. Se on vähän parempaa vaan. Se pitää ottaa pois. Niitä painat siis. No hyviä kirsikkoja. En. Mitäs se nyt poraa? Tyroksia voisi olla hyviä. Se on hyvä. Joo, ei saa muuta. Pitäisi olla semmosia, voitko sä paljon semmosia muovisia ruuhia? Tuossa on hieman jäänyt varapatteri, ota näitä. Joo, ota. Teistä otetaan valoa. Kattokaa tänne.
No mitä auto? Ihan tää leuka ja nää. Se on vaan sellainen peli. Pitää puhua mitään näin. Saku sammakokosi on matkallaan, aha, aha. Saku sammakokosi on matkallaan, aha, aha. Saku sammakokosi on matkallaan, lauleli kauniita laulujaan, aha, aha. Jenny. Hei. Hymyile vähän, hymyile. Hän hillevi hiiren tavatessaan, aha. Hän hillevi hiiren tavatessaan, hän hillevi hiiren tavatessaan, kysi mukanaan tulevaan pappilaan. No katohan nyt tänne päin. Jaksaa lopettaa katsomista. Katso, kun piirakka on täältä tullut. No hei! Porankin sai. Voi voi. No mitä tuossa nyt kauria? Sä on tuolla eläinä piirakka. Mutta minä en voi Sulle Matias sovi ei ollenkaan, ei. Sulle Matias sovi ei ollenkaan, ei. Sulle Matias sovi ei ollenkaan, on multaakin hänellä varpaissa. Niin on, joo. Mutta hiirestä huomataan, aha. Mutta hillevi hiirestä huomataan, aha. Mutta hillevi hiirestä huomataan, että nainen on nainen aina vaan, aha. Se laakka on liian ja tekee niin huolellisesti, että ihan kyllä kaikki Mutta ristiin on kuitenkin, kun se on tekemään kasvut ja sitten suuntaan saa kaikki herkkuja. No koiran perus. Alkana Kaari, ne asuu tuossa vastapäisessä näessä, kun on valkoistaroitus koivun keskellä. Siinä on semmoinen, siellä on auto. Joo. Ai tulitte se tuolta alhaalta? Tultiin tuossa. Se oltiin niinku itäkäsinistä. Se on niin mukava. Mitä näin ihanaa, et ole kyllä koskaan nähnyt. Kuka tuli sieltä? Kato, tämmönen tulisi katsoa, kun tytikin saisi tämmöisiä penniä. Kaikki varpaat haisee. Täällä on niin paljon ohjelmaa. Mikäs niminen onko tää? ikä Bella. 7 Bella. 8? Joo, se siitä. Onko ihanaa? Oo, eikö se ihanaa? Annas näkyy, niin kuin leuka on pidentynyt siellä ihan. Jätäkö tälleen kyyhkisiin? Jätäkö tälleen kyyhkisiin? Voi, se juuri. Jolla mitä nyt teet? Älä syö. Älä juo suulla. Vähän reiskuja. Täytyy näyttää omat. Siitä kuului eikä koskaan saanut selville, mikä
Mitäs pöpöröiden pellolla syö? Se on ihan puuroa ja lämmintä maitoa. Kyllä se saa ihan yhden asetansa kunnostuksen seassa. Äiti, oot sä nähnyt tätä pientä koiraa? Siitä kuului, kun se liikkui, liikkui. Ja se selville, mikä kummalle kotisakaan. Onko se yhteen nähty? Timo. Kato, kun sulla on niin terävät nämä, niin ne ottaa heti niin kiinni. Ihan hyvin tämmönen tassu, tossu, mitä voisi vähän syödä tätä tossua. Ja kutittaa, niin tulee maksamalta kutittaa. Kutittaa sellainen noin kovasti, kutittaa sellainen tuolta vastamalta, niin vieläkö? Koska nää on niin tahanna, kyllä nää on minun koko. Tulkaa meille leikkimään toisenkin kerran, joo. Meille voi tulla ihan noin. Niin. Ota, mä laitan sinun ovesta varmaan. Ne on kyllä ihmeen hiljaisia, kun noi yleensä jolle menee tuonne Jennylän taikka noi tulee tänne, ne on kummatkin niinku ihan kotona, kun tuntevat niin hyvin, mutta nyt ei tule kuule mitään. Olisiko siinä, että nyt on muitakin Nyt on muitakin, joo. Vai kaita tulee. Ai se oli vielä, joo. Jos me kävelee. Ihan miten vaan. Ei joo. Lopettaa sitä väliin. On. Se on aivan. Miten näilillä on? Nennileipä. Siellä on jää. Semmoinen. Ai se on puhe. Lautan keulassa helposti kaksi ja moottori yksittää. Luulen, että se on Ronnie. Katsapa karhua lylletämässä, se sopissa tyllätämässä. Ja kenttä riittää pyllätä ja sä vaikka koko päivän. Sitten haajalla, niin siellä. Niin. Nämä raaputtamassa, itseään toisiaan raaputtamassa. Matsaa raapivat, vaikka loppupäivän. Nyt saa uudestaan syödä. Vaikka lisää jää. Välillä haetaan ruokailupaikka, jäätelö syödään ja ruokapaikka. Jää muuten pitkä paikka koko päivä. Vaikkei kiertää äkkiänsä, karjuu ja hyökkää äkkiänsä. Älä mene lähelle äkkiänsä, ja
Jolle, kaivapas nyt sillä kaivurilla, kaiva. Kaiva nyt. Huomenna mennään Korkeasaareen, Korkeasaareen, Korkeasaareen. Huomenna mennään Korkeasaareen koko päiväksi. Lähdetään maailmaan uudestaan, Korkeasaareen, katselemaan maailmaa. Miksei? Kaivahan nyt. Miksi? Se on kiinni. Onhan. Mikä pois? Sisään. Ne kamerat sisään. Mitä sinne sisään menee? Äiti puuron laittoi, apartmerin taittoi. Mennään! Minne? Kävikö se siellä? Kävitkö? Siinä on kiva kävellä. Käy vaan. Sillä on hyvä Vesassa on itsehän lautaa tänään. Se on ihan tasaisesti. Soksia se tehdään. Teistä luonnonmuuta, mitkä on näköisiä. No nyt meillä on huomenna lehdessä ilmoitus. Se käy. Juhannus on hyvä. Tuota karkeakin on näin, kun on enää saammuuten tuosta. On joo, ja se lähtee toi tönöveke toi. Niin, mä sanoin, jos sen saa paukata tuosta. Kyllä ne upeat maisemat. Minä nostan tuosta ihmiset tekevät tavallaan joulukuussa edessä. Niin on joo. Sitten kun noin pensaa kasvaa vielä. Se ei saa ollenkaan, verotetaan räksäin tuolla. Tää on aika hyvin tässä niinku suojassa. Oletaan ymmärrät mitä. Meille nyt. Pitää oikein vartavasti kuvata. Totta kai. Se oli perjantai-päivä. Se on pienenä tiellä. Se on pienenä.